Edelleenkin tänä päivänä, vaikka on 42-vuotias ukko, niin pyrin siihen, että levolle lasken luojani tulee joka ilta silleen, niin kuin, että ainakin niin kuin pääsen alkuun, kunnes mä nukahdan. Niin kuin tavallaan se rukoileminen on mulle semmoista aika, en mä tee sitä, no välillä mä teen sen ihan tietoisesti, että vitsi kiitti kaikesta, kun on, menee tosi siististi ja elämä on hyvässä jiirissä ja näin poispäin. Tai sitten, että toivottavasti mä klaaraan tämän homman hyvin ja tämä menee hyvin ja näin poispäin. Mutta se ei koskaan mitään semmoista niinku tietosta, että mä polvistusin tai ristisin käteni tai muuta. Enemmän se on semmoista ajatusten virtaa. Näin mä näkisin.